No niin, me annetaan Ilarille puheenvuoro kuorkit radalla ja me mennään jakamaan palkinnot. Ja ne lähdet ventstartiga. Ja nämä tosiaan kuorma-autot sitten lähestyvät noita lähtövaloja. Suura ringi. Juha Rinte siellä määrää sahdi, missä vauhdissa tullaan tuohon valoille. Ja kun punavalot sammuvat sen jälkeen sitten, nyt voi sanoa kirjaimellisesti usvaa puskeen. Edellisen Akiteini Erik Forström on tuo kärkikaksikko, kolmantena Juha Rinne. Neljäntenä Jarkko Jauhiainen, olin katsovina, niin sitten Matti Salonen, Timo Kalliopää. Seitsemäntenä Jari Suomi, 8. Juhani Järvinen, 9. Jarmo Kinnonen.